tässä yksi on. Toinen kerta. Ai meidän pitää äänä. Et heitä pommi pois! Ei! Yes! Onneksi tää voi. Kimeen se on päässy ehkä nuoraan. Hyvää banniottelu. Jaa! Jaa! Tunnetta tälle. Oho. Aika, tota, joo. Ei vit... Ah, okei. Viedä tää yhtä, mä hupaan toista. Onko? Mitäs? Toisessa. Noin. Onko ketti? Alapuolella yks. Pentti. Säätihuoneessa. Noin. Tässä kuulla. Vittu mikä valo. Puulla vihu, siin vittu. Tää huone tulee on vähän pommi. Noniin. Opeli istuu siin vittu kulmassa. Fuck! Ui vittu. No, joo, se oli omaa. No niin, sit boostata. Boost, let's go. Okay. Boost. Two car. And headshot. Wow, well, rest in peace. Kuole vittu, tuu tänne sä! Ai vittu, Tero, auta mua! Vittu, mitä vittu sä teet? Roger that. B-maini. En mä en tässä ole ollut. Mennään nyt pykänään, että pykänään me saadaan. Joo, joo. Huhhuh, mä sain sen. Jos meillä oli valottaa, mutta ei. Vuodi meni. Mitä sai? Ei vittu, mä just katon map. Oho! Oi. Mit? Oho! Okei. Okay. Oho! Baby! What? Okei. Okay. Nice. What? What the fuck? Täällä on yksi. Ylämidissä on scoutti. Säkää tuolla omaa sua puoleen sille. Niin kuin niin aalle. Saatana! Tää on siinä. No! Se on edelleen siellä sortissa. He's short. Laita granaati sinne hissiin, sitä räjähtää kaikki. Run. Rana sinne. Ampu tulee. Oho! Vittu toi oli! Mitä vittu toi? Noi vittu, simsana viima. Pidän lisää, että me tehdään millään. No mitä helvettiä?